Tervetuloa Kulttuurikornerin pariin. Tällä viikolla olemme Kemissä tutustumassa teatterin ihmeelliseen maailmaan. Kemin kaupungin teatteri vaurioitui pari kuukautta sitten pahasti tulipalossa, jossa suurimman tuhon kohteeksi joutuivat teatterin tekniset tilat. Tämän vuoksi suuri näyttämä jouduttiin sulkemaan esityksiltä ja osa näytelmistä siirrettiin Kemin Pirtille. Kulttuurikorner päätti ottaa selvää, miten teatterilla on toivottu suurista muutoksista ja mitä ohjelmistossa on luvassa lähestyvää kevättä varten. Teillä oli toi tulipalo tuossa joulukuun alussa viime vuonna sattu. Niin minkälaiset oli ne ensituntemukset henkilökunnan kesken, kun kuulitte tämän uutisen? Niin, kyllä se ensin tuntui, että on niin unta nähnyt, että ei se voi olla totta, että kaikki työ niin valuu ihan hukkaan. Että ei sitä niin ymmärtä. Se oli niin paineainen ja sitä piti niin odottaa, että mä kohta herää, että ei se voi olla näin, mutta hirveä järkytys se oli. Mitkä oli ne ensimmäiset toimenpiteet, mitä te suorititte tämän onnettomuuden jälkeen? No me tultiin töihin katsomaan ensimmäiseksi, onko omassa huoneessa mitään tuhoutunut, kun eihän me heti tiedetä, missä se palo on niin ollut ja kuinka laajalle se on mennyt, ne savuvahingot ja kaikkia. Ja sittenhän me alettiin miettimään, että miten me toimitaan, niin minkälainen kriisijärjestys tehdään. Eli asiakkailta piti ruveta heti ottaankin ryhmiä. Niitä oli ympäri Oulua, Rovaniemia tulossa esityksiin. Niille piti kaikille ilmoittaa, että kaikki esitykset on peruttu. Ja se on aivan älyttömän iso homma ja urakka. Että me oltiin koko toimisto sitten seuraava viikko, 2 viikkoa eteenpäin, niin soiteltiin kaikki läpi ja peruutettiin. 3 kaiutinta. Pankaa se helvetin toosa kiinni. Vai missä on mun brick? Missä on mun poikakulta? Korjaa, pane se takaisin. Teillä tulee tuossa lauantaina toi Kissa kuumalla katolla tulee ensi-iltaan. Niin osaatko vähän kertoa tästä näytelmästä? No, sehän on tämä Tennessee Williamsin klassikko intohimo-draama, jota ei ole kyllä aikoihin nyt esitetty. Mä en edes muista, että onko Kemissä esitetty koskaan. Se on semmoinen rajunpuolinen perhedraama, että ihmiset, jotka haluavat tulla katsomaan oikein näyttelijän työn juhlaa, niin sitä on Pirtillä nyt tarjolla. Mutta ei mielellään, niin me ainakin itse ajattelin, kun mä luin sen tekstin, että en tois alle 12-vuotiaasta, mutta mä nyt on tämmöinen perheäiti-ihminen, että sen verran raju on kuitenkin, että se on aikuisten juttu. Tosiaan täältä Kissa kuumalla katolla tulossa ensi-iltaan ja esität siinä isopapan roolia. Voitko vähän kertoa, että minkälainen henkilö tämä isopappa on? Joo, sitähän aina sanotaan, että kusipäitä on mielenkiintoisempi näytellä, niin nyt todellakin on tällainen suvun päämies, jota koko suku on kerääntynyt juhlimaan. Siinä alkaa sitten pikkuhiljaa tulla esille kaiken näköistä kulissien takasta elämää ja maailmaa. Toinen poika on loukannut jalkansa kännipäissään ja jonkin verran jo ryypiskelee siinä, että sitten pikkuhiljaa aletaan puhumaan oikeista asioista. Että oma hahmoni, niin kuin kysyit, on noin 60 ja elämässään jonkinlainen pettynyt, vaikka on rikas ja näin poispäin, mutta hänellä on niin kuin isot asiat edessä ja koko tulevaisuus, niin mutta hän on aika ärhäkkä pappa ja ei siitä sen enempää. Kissa kuumalla katolla näytelmän lisäksi Kemin kaupungin teatterilla on tänä keväänä luvassa muun muassa Anjan lähes erinomainen elämämonologi sekä vierailuesityksiä Rovaniemen kaupungin teatterilta ja KOM-teatterilta. Huhtikuun loppupuolella myös suuren näyttämön on tarkoitus jälleen aueta ja silloin ensi-iltansa saa koko perheen näytelmä Aladinin taikalamppu. Tässä kaikki tältä erää Kulttuurikornerista. Liity seuraamme myös ensi viikolla.